siellä. Viime kerralla minä vain melkein kuolin. Ekassa tapauksessa. Ratchet tekojen tuossa Distractionissa. Koska ei oo syytä, mutta ei. Osa 2! Toivottavasti tää tehtävä loppuu pian. Michael Jackson, oma peli, ostakaa. 2 eikö se oli kattaa? Ei! Oi vitsi, mä häviän. Ei tossa taas lisää. Tää on oikeesti vaikeiksi. Mä en päästä peliin koskaan läpi, mutta mä päässyt aika pitkälle. Tää tulee paljon osia, koska tää on aika pitkä peli. Pelit on pitkiä. Normaali peli on niinku 20 tuntia tai jotain. Okei. Oh yeah! Parkour Ratchet! Parkour Ratchet osa 1. Näin pitää tehdä lisää videoita. Parkour Ratchet osa 2. Parkour Ratchet osa 3. Kaikki tommassa. Yeah, se on hyvä idea varmaan. Ja laitakaa kommentteja, mitä tykkäätte tästä uudesta Let's Playstä. Onko se hyvä? Ai! Mä kuolin! Kiva! Ei, miksi mä saan tästä? Aika sukka. On tätä peliä vähän aikaa. Ja mulla on muutenkin huonot aseet, koska tää on vasta eka ase. Totta kai. Tää on mikään loistava ase. Totta kai. Normaalia. Tää on vaikeampi kuin mä. Okei, se tuntuu isolta. Pystyn voittaa täälläkin! Voitin. Voin taas! Uusi granaatti. Pääse tähtäystilaan pitämällä katseluläppäitä alhaalla. Tähtää käyttämällä oikeaa sauvaa ja liiku käyttämällä vasemmasta. Tulita painamalla R1-näppäintä. Kiva tutoriaali. Mulla on 10 hevaa nyt. Mä saan lisää. Hei! Ratchet Parkour! Ratchet Parkour 2. Miksi peli? Mä haluan Ratchet Parkour 2. Joo! Ussa, let's play. Kare. Tuota ei oikein sanottavaa. Ei. Ei parkkaa. Ei parkkaa. Miksi? Wow. Varo. Hei, mä sain uuden eon. Sai. Mä oon tästä kuukaista. No miksei kai? Toivottavasti kanavasta tulee paremmin, mun täytyy tehdä se nyt sinne. Joo, nyt pitäisi taas alkaa pikkuhiljaa lopettelemaan. Joo, osa 3 tulee varmaan. Tehdäänkö me osa 3 tänään? Ihan sama. Mut joo, moikka! Moikka!